Sitten seuraavaksi siirrytään meidän viimeiseen aiheeseen, joka on investoinnit, koska tämä energiamurros etenee ja sitä vaaditaan investoinneilla. Ja investointikohteitahan ovat eri kokoluokan uusiutuvan energian tuotantolaitokset, energiatehokkuutta parantavat ratkaisut, vähäpäästöiset liikkumisvälineet ja tavat ja siihen mahdollistavaa infra. Ja nyt tarvittaisiin niin kuin kaikki mahdolliset tähän näin, investoimaan ja sitä, että investoinnit tarvitsee rahoitusta ja sen varmistamista ja vahvistamista. Ja nyt näiden tukitoimien yhteydessä se on erityisen tärkeää. Yksi sellainen yksityiskohta, mikä tänään vähän niin käsiteltiin, on se, että tässä ollaan aika ihmeellisissä tilanteissa, että öljyn hinta esimerkiksi putoaa negatiiviseksi. Ja nyt kun ollaan koronakriisissä ja on odottavissa jonkinlainen laskusuhdanne ja tarve elvytykselle, missä puhtaan energian alalla voisi olla mahdollisuuksia ja siellä on kaiken maailman haasteita näkyvissä, niin seuraavaksi päästämme Aleksin ääneen, koska Aleksi Kivijärvi nostaa blogissaan esille näkökulmia sen ymmärtämiseen, miksi pääomamarkkinat näyttävät haluavan eroon fossiilisista, mutta samalla puhtaan energian investoinnit eivät tunnu kasvamaan. Tämän seurauksena energiasektorin investoinnit laahavat kaukana siitä, missä niiden pitäisi olla. Miksi olemme ikään kuin jumissa? Näin uvanha ja uuden ja nyt kirjoituksessa Aleksi käsittelee erityisesti näitä pääomamarkkinoiden toimintaa globaalilla tasolla. Että mikäs on sinun viestisi Suomen päättäjille, jotta tämä jumi aukeaa? No niin, ole hyvä, Aleksi. Joo, kiitos. Mä huomasin, että mä en ollutkaan pitänyt video päällä tuossa aiemmin, että kuvakin toimii, jos ei ole haitaksi. Mutta näin on, ja näin tosiaan kirjoitin hiljattain blogissa, että energiainvestoinnissa ollaan maailmassa vähän niin kuin jumissa vanhan ja uuden välissä. Et on niin kuin täysin kiistatonta, me nähdään, että hiilivoima, hiilituotanto on jo niin kuin semmoisessa vääjäämättömässä laskukierteessä länsimaissa, Eurooppa, Jenkit ja muualla. Ja hiilivoima ei kovin hyvin voi myöskään niissä maissa, joissa sitä vielä vahvasti tuetaan, niin kuin Kiina, Intia, Vietnam, Indonesia etunenässä. Yhä useammat sijoittajat, rahoittajat on jo niin kuin aktiivisesti poistumassa ei pelkästään sieltä hiilimarkkinoilta, vaan myös suhtautuu kriittisemmin öljyn ja kaasun tuotantoinvestointeihin, varsinkin öljyn tuotantoinvestointeihin. Hiilestä osa investoreista on jo tehnyt kategorisen päätöksen olla investoimatta. Öljyn suhteen me nähdään sitten taas jo tämmöinen pitkäaikainen trendi, missä voisiko sanoa öljyyhtiöiden pitkän aikavälin tuloksentekokykyyn liittyy hyvin paljon kysymysmerkkejä. Tämä öljyhuippuspekulaatio tuntuu tulevan koko ajan vaan lähemmäs. Eli öljyalakin, niin kuin moni muukin, on tällä hetkellä kriisissä, mutta se öljyalan ongelmat ei millään tavalla niin kuin rajoitu vaan tähän nyt lyhytaikaiseen haasteeseen, vaan tämä on jo vuosikymmenen mittainen haaste, jonka parissa öljyalakin painii ja tulee painimaan sitten vielä sen jälkeen, kun tämäkin kriisi on taltutettu. Eli periaatteessa me nähdään, niin kuin, että pääomamarkkinat on hyvinkin aktiivisesti etsimässä ikään kuin polkuja pois fossiilisesta kohti puhtaampaa energiaa. Samalla me kuitenkin nähdään, että puhtaan energian investoinnit ei lisäänny sitä tahtia kuin pitäisi. Mä olen ihmetellyt vähän tätä, mistä tässä on sitten kysymys, kun tavallaan niin kuin ne kokonaisinvestoinnit silloin vähän niin kuin laahaa perässä, että johonkinhan pitäisi investoida. Mä tullut vähän niin kuin siihen tulokseen, että yksi syy voi olla, että nämä uusiutuvan energian tuet on saatettu tietyllä tavalla niin kuin poistaa ja alas vähän liian nopeeseen tahtiin, jos paljon siirrytty esimerkiksi näihin tarjouskilpailun menettelyihin. Eli käytännössä developerin ja tuottajien riskit on noussut ja tuotto-odotukset madaltunut näiden kilpailutussysteemien osalta. Siinä on varmasti niin kuin perää. Toinen syy yleisesti ottaen, että investointiympäristö hankekehitykselle ja rahoittamiselle ei ole ollut kauhean suosiollinen, varsinkin muualla maailmassa. Suomessahan esimerkiksi ajatellaan tuulivoimamarkkina, sehän toimii varsin hyvin nyt, mutta meillä on sielläkin tietysti asioita, joille pystyttäisiin tekemään paljon. Mutta se ei riitä
että uusiutuvat on halvinta uutta sähkön tuotantoa, vaan myös se investointiympäristö ja markkinarakenteet pitää mahdollistaa sen halvimman tuotannon rakentamisen. Ja sen lisäksi niin toki rahoitusmarkkinoilla on omat haasteensa kanavoida tätä rahoitusta näihin hankkeisiin. Nämä on edelleen joillekin rahoittajille vähän uusia juttuja. Ehkä aurinko- ja tuulivoima vähemmässä määrin, mutta sitten monet muut edelleen. Ennen kaikkea nämä on hirveän pieniä. Semmoiset normaalin kokoisetkin aurinko- ja tuulivoimahankkeet on pieniä verrattuna perinteisiin hiili-, kaasu-, öljyhankkeisiin ja näin poispäin. Siellä meillä on myös haasteita. Lopputuloksena, niin kuin sanottu, niin nämä investoinnit ei niin kuin etene lainkaan ilmastotavoitteiden mukaisesti. Ja sen takia niin kuin nyt ilmastotavoitteiden ja nyt sitten myös tämän koronaelvytysten kannalta niin olisikin kriittinen tarve. Ja meillä olisi myös mahdollisuus panostaa siihen, että me saataisiin nopeutettua näitä puhtaan energian investointeja. Eli vähän on tosiaan sellaista keskustelua mun mielestä näkyvissä aina, että aurinko- ja tuulivoimahan on jo kilpailukykyisiä esimerkiksi ne, ja moni muukin, että nehän ei tarvitse enää mitään poliittista tukemista ja ohjaamista. Tämä koronakriisi ehkä tuo nyt takaisin keskusteluun sen, että ehkä ne tarvii sittenkin vielä jotain, jos ei nyt suoraan tukea, niin jonkinlaisia keinoja edistää ja vauhdittaa niitä, koska kiistatta voidaan sanoa, että puhtaan energian tai energiatehokkuusinvestoinnit, ne eivät etene sillä tahdilla, kuin ilmastotavoitteisiin pääseminen edellyttää. Ja mä näkisin, että niin kauan tarvitaan poliittista ohjausta, kunnes tämä vauhti on riittävä. No tässä kohtaa mun mielestä varsinkin energiatehokkuushankkeet ja hajautettu kiinteistökohtainen energiatuotanto kohtaa aika kiinnostavalla tavalla sekä niin kuin ilmastotoimien että koronaelvytyksen näkökulmasta. Ja näitä ehkä nimenomaan olisikin nyt kiinnostava pohtia nimenomaan maailmalla ja Suomessa. Eli ilmastomielessä nimenomaan nämä energiatehokkuus- ja kiinteistöenergiahankkeet on siinä mielessä hyviä. Niihin liittyy valtava potentiaali. Esimerkiksi Bloombergin mukaan 1/3 maailman aurinkoenergiahankkeista on itse asiassa niin kuin kiinteistökohtaisia hankkeita vuonna 2050. Se on järjettömän iso osuus siitä kokonaisuudesta. Eli siinä niin kuin hajautetussa uusiutuvan sähkön tuotannossa on huomattavan paljon suurempi potentiaali kuin meistä moni ehkä tulee ajatelleeksikaan. Energiatehokkuus taas on suurin yksittäinen päästövähennyskeino, joka meillä on. Yli 1/3 tarvittavista päästövähennyksistä voitaisiin tehdä saavuttaa energiatehokkuudella, jos toteutettaisiin ikään kuin kustannustehokkuusjärjestyksessä. IEA on tätä mallintanut. Eli näissä hankkeissa piilee aivan niin kuin valtava päästövähennyspotentiaali näin niin kuin maailmanlaajuisesti. Eli ilmastomielessä tärkeitä, kriittisiä sektoreita, vaikkakin niin kuin pieniä hanketasolla. No elvytysmielessä, jos ajatellaan, niin nämä ovat hyvin, hyvin kiinnostavia kahdesta syystä. Ensinnäkin nämä on nopeasti skaalattavissa, eli näihin ei liity sellaisia raskaita, aikaa vieviä hankekehitysprosesseja kuin vaikkapa joihinkin isompiin tuotantohankkeisiin tai muihin investointihankkeisiin. Hankekehitysriskit ja näin pois, nämä on matalampia. Eli siinä mielessä, niin kun, jos luodaan kannustimia, niin tällaiset markkinat lähtee ehkä nopeammin liikkeelle. Tai ne voidaan saada nopeaseen aikatauluun liikkeelle, ja sitä elvytysvaikutusta aikaa hyvin, niin kun voidaan puhua niin kun kuukausista, kun ehkä alkaa näkyä jo vaikutuksia, jos siihen ruvetaan panostaa. Ja toinen syy, minkä takia nämä hankkeet nimenomaan on ilmasto asioiden lisäksi myös elvytysmielessä hyviä, on se, että nämä on valtavan työllistäviä. Energiatehokkuushankkeissa on arvioitu, että yli 60% hankkekustannuksista on työvoimakustannusta, ja samaten esimerkiksi, jos ajatellaan lämpöpumppuhankkeita, ja myös esimerkiksi aurinko, niin kuin näitä rooftop solar-hankkeita, niin se työvoimakustannuksen osuus on suuri, mikä siis tarkoittaa, että näillä on kuitenkin niin kuin merkittävä työllistävä vaikutus, sen lisäksi, että näitä saadaan nopeasti liikkeelle. Eli nämä olisivat varmaan semmoisia, mitä kannattaisi nyt hyvin nopeaseen tahtiin alkaa miettimään. Suomessa ehkä ne mahdollisuudet liittyy enemmän tuonne kiinteistöenergiaan, energiatehokkuudessa ja sitten niin kuin lämmitysenergiassa. Tuossa juttelin lämpöpumpuista eri ihmisten kanssa ja esimerkiksi tätä nykyisin 600 miljoonan markkinaa me voitaisiin hyvinkin skaalata lyhyellä tähtäimellä 1/3
ylöspäin. Se voisi olla nopeasti 800 miljoonan markkina ja seuraavana vuonna vaikka miljardin markkina, jolloin sieltä voitaisiin saada niin kuin muutama 100 miljoonaa semmoista lisäistä investointeja, josta niin kuin sanottu, niin merkittävä yli puolet on niin kuin työvoimakustannusta, eli siis työllistävää alan liikevaihtoa. Ja myös tietysti niin kuin verovaikutukset ja työttömyyskustannusten alenemisvaikutukset valtiolle merkittäviä. Jos me otettaisiin vaikka vaan nämä toista 100 000 öljylämmityskohdetta sellaiseksi projektiksi, että me hoidettaisiin ne vaikka 20 000 per vuosi nyt reilu 5 000 sijasta, me saataisiin siitä suoraan se 300 miljoonaa niin kuin lisämarkkinaa aikaiseksi. Ja tässä ei ole siis vielä edes näitä energiatehokkuushankkeita, vaan pelkkä lämpöpumppumarkkina, näin niin kuin esimerkkinä. Ja sitten tämä lämmityspuoli on siinä lämmityksen sähköstäminen, palaan taas tähän sähköstämiseen, eli tämä olisi siinä mielessä myös kiinnostava, että jos me pystyttäisiin nopeammin sähköistämään lämmityssektoria, niin se toisi myös sitä sähkön kysyntää, koska niin kuin tässä aiemmin mainittiin, niin nythän lama on alentanut sähkön kysyntää ja sitä kautta sähköhinta on matala. Mikään uusi tuotanto ei kannata. Jos me halutaan niin kuin lisää sitä puhdasta sähköntuotantoa, tuulivoima on edullisinta oletettavasti edelleenkin, niin meidän pitäisi saada markkinafundamentit tukemaan näitä investointeja. Meidän kannattaa lähteä sörkkiin varmaan niin kuin sähkön hintaa suoraan ja sillä tavalla niin kuin alkaa rikkomaan sitä markkinahinnanmuodostusta. Mutta esimerkiksi jos me päästäisiin, ei pelkästään sitä öljylämmitystä, mikä mä mainitsin, joka on niin kuin sitten vähän pienempi, no on siinäkin potentiaalia, mutta sitten edelleen niin kuin muita polttoaineita korvaamaan, niin me päästäisiin nopeasti sinne niin kuin useiden terawattituntien skaalaan, ehkä jopa kymmenien niin kuin merkittäviin skaaloihin sähköistämisessä ja sitä kautta ikään kuin sen sähkön kysynnän lisäämisessä ja sitä kautta edistettäisiin tätä dekarbonisaatiota. Et siinä mielessä niin tässä tulee tämä sector couplingin mahdollisuus myös, kun puhutaan nimenomaan nyt tästä näistä varsinkin nyt tästä hajautetusta energiasta ja hajautetusta lämmöntuotannosta nimenomaan niin kuin lämpöpumppuihin perustuen. Eli tässä olisi tämmöisiä konkreettisia keinoja, joilla saataisiin nopeasti varmaan useampia satoja miljoonia ainakin ikään kuin lisää taloudellista aktiviteettia ja sellaista aktiviteettia, joka vähentää päästöjä ja nopeuttaa meidän 2035 tavoitteen saavuttamista. Mutta mitä sitten voisi tehdä? Yksi on tietysti, tässä on mainittukin, että käytetään niitä mekanismeja, joita jo on. Me voitaisiin korottaa kotitalousvähennyksen määrää semmoisille hankkeille, jotka parantaa energiatehokkuutta tai lisää puhtaan energian tuotantoa kotitalouksissa. Ja sitten tosiaan tämä energiaremontti, tämän tuen laajentaminen, lisääminen, helpottaminen, mitä sille voitaisiin tehdä, jotta se kannustaisi vielä paremmin ja nopeammin nyt sitten näiden vaikkapa energiatehokkuus- ja lämmitysremonttien tekemiseen. Ja sitten nostaisin yhtenä ajatuksena esiin myös tämmöisen mahdollisen niin kuin lainatakausmekanismin, että nyt voidaan olla aika varmoja siitä, että kun tästä koronasta lähdetään eteenpäin, niin aika moni kotitalous, aika moni yritys on aika varovainen, aika moni taloyhtiö, aika varovainen, että pistetäänkö se kassa, jos jotain kassaa yleensä on, niin laitaanko se kiinni vaikkapa lämpöpumppuinvestointiin tai energiatehokkuushankkeeseen, vai pidetäänkö pahan päivän varalle, että voisi kuvitella, että tämmöiset pääomaintensiiviset, pitkävaikutteiset hankinnat ei ole ihan ekana tässä ihmisten ja yritysten hankintalistalla, niin tällaisella takausmekanismilla voidaan vähentää näitä tai siis kattaa osaltaan näitä pankkien vakuusvaatimuksia. Sillä saadaan tietysti laskettua myös varmasti pankkilainan korkoja, mutta sitten sillä voitaisiin myös, jos olisi pitkäaikainen takaus, niin sillä voitaisiin myös pidentää laina-aikoja pankeista niin pitkälle, että periaatteessa se kalkyli muuttuu sellaiseksi, että siinä voi alkaa säästää niin kuin ensimmäisestä päivästä lähtien, silloin kun tämän lainahoidon kuukausierä on pienempi kuin se säästetyn energiatuoma kustannussäästö. Niin tämä ei edes ole mun omasta päästä, vaan näitä on maailmalla. Tuosta voisi niin kuin äkkiä 5-10 tämmöistä instrumenttia listata. Näitä on maailmalla tehty. Näitä on olemassa tämmöisiä lainatakausinstrumentteja. Ehkä parikymmentäkin löytyisi nopeasti, jos tarttisi. Ja tämmöistä voisi olla myös mahdollisuus laittaa tukemaan tämmöinen jonkunlainen hankekehityslaina. Eli laina, jota ei tarvitse maksaa takaisin, jos nämä hankkeet ei toteudu, mutta jos ne hankkeet toteutuu, niin se on vaikka nollakorolla takaisin maksettavaa rahaa sitten, jolla sitten
edistettäisiin niin kuin tämmöisissä vähän monimutkaisemmissa hankkeissa niitä tiettyjä teknisiä selvityksiä, mitä siinä täytyy alussa tehdä. Nehän ne on niin kuin isoja rahoja, mutta ne voi myös olla kynnyksiä vaikka yrityksissä, jotka harkitsisivat tällaisia hankkeita. Niin, niin mä uskon, että aika pienillä tällaisilla panostuksilla saataisiin aikaa niin näissä hyvinkin merkittäviä ja ennen kaikkea niin kuin sanottu, niin nopeasti skaalautuvia ja työllistäviä toimia. Ja sitten seuraavassa aallossa voisi tulla muuta edelleen niin kuin sähkösektoriin liittyvää. Me voitaisiin alkaa tukemaan tätä tasehallinnan tarjoamista sähkömarkkinoilla, joka taas loisi sitten tuulivoimalle lisää arvoa ja lisää potentiaalia sähkömarkkinoilla esimerkiksi. Ja sitten myös alkaa, niin kuin hallitus voisi lähettää sähkömarkkinoille signaalin siitä, että niin kuin sähköistymistrendi on nyt lähtenyt liikkeelle. Ja esimerkiksi tämä vihreän vedyn tuotanto elektrolyysiin perustuen voisi olla yksi tämmöinen. Se ei ole niitä, jotka tässä nyt ihan muutamassa vuodessa lähtisi työllistämään ja nostamaan sitä sähkön kysyntää, mutta sitten jossain vaiheessa sekin tulee eteen ja se on varmasti sellainen juna, johon Suomenkin kannattaisi hypätä ja joka on ikään kuin jo lähtenyt liikkeelle. Nyt oikeastaan tässä koronaelvytyksenkin kohdalla niin oli se Suomellekin varsin kiireellistä miettiä, että mikä meidän niin kuin strateginen ote siinä on. Tässä on jotain tällaisia ajatuksia. Haluaisin tosiaan lopettaa siihen, että mä halusin tässä myös nostaa esiin tämän vaiheistamisen merkityksen. Eli meillä on toimia, joita voidaan saada nopeasti käyttöön, ja sitten meillä on toimia, joita voidaan saada parissa tai muutamassa vuodessa käyttöön, sitten meillä on ehkä toimia, kuten vaikka jotain raidehankkeita, joiden suunnittelu kestää vaikka vuosikymmenen ennen kuin päästään toimiin. Ja nämä pitää tietysti ottaa tarkkaan huomioon tässä. Kiitos. Kiitos Aleksi. Erittäin mielenkiintoinen ja kiinnostava analyysi. Nyt sitä, Leo, minkälaisia ajatuksia nuo sinussa herättävät? Kiitoksia. Oli todella niin kuin monipuolisia ajatuksia ja täytyy kyllä sanoa, että en kyllä hirveästi pysty itse arvioimaan. Ehkä vaan, tai siis paljon kommentoimaankaan lähinnä siis kokemuksen puolesta, miten näkisi sen asian, että tietysti jos yhteiskunnassa on niin kuin selkeät tavoitteet, että pyritään ne niin kuin pitämään mielessä. Varmaan tarvitaan niin kuin aika monipuolisia toimia. Sitten näiden eri ratkaisuja olisi tietysti hyvä perustua johonkin tietoon, ei pelkkään arvauksiin. Että tämä on ehkä itse nähnyt niin kuin ongelmaksi monesti, että tavoitteet unohtuu ja sitten tulee semmoista hetkellistä politiikkaa suuntaan jos toiseen, että kuitenkin se pitäisi niin kuin siellä säilyttää. Ja että varmaan niin kuin mitä tuossa Aleksinkin esityksessä tuli, niin monia asioita olisi varmaan toteutettavissa, kunhan siinä yhteisessä demokraattisessa päätöksentekopöydässä sitten siihen vaan päädytään. Ei mulla muuta, kiitoksia. No niin, seuraavaksi olisi Kaisan vuoro kommenteerata. Hyvä, kiitos. No Aleksin analyysejä ja pointteja on tietysti hirmu helppo yhtyä. Ja juurikin tämä, paitsi tämä on niin kuin mahdollisuus, niin myös tämä niin kuin ajallinen porrastaminen, mitä tuossa tulikin esiin. Ja tämähän on tosi ilmeistä, tämä korjausrakentaminen ja sen vauhdittaminen on yksi. Ja sähköistyminen ylipäänsä, erityisesti siellä rakennussektorilla on semmoinen, mitä nyt kannattaa katsoa. Ja liikenteessä myös nopea vaikutteisia toimia ajatellen. Tässä korjausrakentamisessa toki niin kuin tämäkin hallitus on jo paljon tehnyt, juurikin tuli tämä korjausrakentamisen strategia tässä edellisessä kuussa ulos, ja sitten siellä on niitä energia-avustuksia 100 miljoonaa seuraavan 3 vuoden aikana jaossa, mutta nyt on varmaan olennaista katsoa, että mikä lisäraha siellä tai tukien täsmäkohdennus voisi saada aikaiseksi, tai just nämä lainatakaukset lämpöpumppuinvestoille tai energiaremonteille. Ja siellä olennaista on se, että vaikka lähtökohtaisesti tuntuu ehkä jossain määrin voi tuntua jopa epämielekkäältä niin tukea toimia, jotka alkaa olla niin kannattavia jo itsessään, varsinkin niin kuin, jos korot pysyy alhaalla. Mutta tässä kuitenkin kansantaloudellisesti on siinä mielessä järkeä, että siitä, niistä kokonaisinvestoinneista tai että niitä tukia
voi siellä olla ja silti voidaan päästä kustannusneutraaliin tilanteeseen, että sieltä tulee aika paljon verotuloja takaisin työn verotuksen ja ALV:n kautta. Tästä, mitä Leo tuossa viittasi, että tarvitaan tutkimusta, niin tästä on esimerkiksi Virosta aika kiinnostavaa tutkimusta siitä, kun siellä on tehty kansantaloudellisia arvioita siitä, että miten niiden energiaremonttituet on sitten palautunut hyötyinä, paitsi päästöhyötyinä, niin myös kansantaloushyötyinä takaisin, niin näyttää oikein lupaavalta kokonaisinvestoinnista 32% niille palannut valtiolle suoraan takaisin verotulona. Ja sitten nyt kun tietää, miten paljon meilläkin on pelkästään sitä vaikka 60-70-luvun rakennuskantaa, jossa sitten se päästövähennyspotentiaali voisi olla sitä 70-80% luokkaa, erityisesti jos on mahdollista vaihtaa kaukolämmöstä maalämpöön tai ottaa poisto ilman lämpöpumppuja siihen rinnalle ja tehdä samalla muita investointeja, niin kyllähän nuo kannattaisi nyt niin kuin jollain aika täsmätoimilla pyrkiä nyt hyödyntämään. Ja siinä on sitten kiinnostavaa myös, ja olisi kiinnostavaa kuulla teiltäkin erityisesti lämpöpumppualan ihmisten näkemyksiä siihen, että mitenkä mahdollisesti, tarvitaanko mahdollisesti jotain lisätoimia sitten myös siihen, kun nämä energia-avustusten myöntämisperusteethan ei ole nyt ihan optimaalisia päästövähennysten kannalta, jos siirryt kaukolämmöstä sähköön tai siis maalämpöön, on vaikea saada sit niitä kriteerejä toimimaan sen niin kuin tuen kannalta. Mutta kaiken kaikkiaan niin tosiaan pääosin komppaan Aleksin havaintoja tuossa ja näen tämän erityisenä mahdollisuutena, jolloin kannattaa katsoa näiden niin kuin tämmöisten hyppäysten omasten transformaatioiden mahdollisuuksia ja jos nyt vaikka niin kuin liikennepuolta katsoo, niin siellä tämä sähköistäminen, latausinfran lisättyjen niin kuin täsmätukien, huutokauppatukien kautta ja sitten toisaalta sen pitäminen tarkkana, että nyt ei lähdetä sit niin kuin, laajentamaan täyssähköautojen tukia enää mihinkään bensa- tai dieselkäyttöisiin autoihin, vaikka ne vähäpäästöisiin luokittuisikin, vaan pidetään se siellä biokaasu- ja täyssähköauto puolella. Paljon olisi kommentoitavaa, mutta nyt ajankäytöllisistä syistä jätän tähän. Kiitos. Kiitoksia Kaisa. Ja sitten vielä Saaralla on mahdollisuus kommentoida tuohon Aleksin ansiokkaaseen esitykseen. Ole hyvä. Joo, kiitos. Ensinnäkin kiitos ja tosiaan Aleksille. Pidän varmaan aika lyhyenä tämän. Mun mielestä juuri tämän tapaisia niin kuin kommentteja kaipaisin nyt myöskin tietysti kaikilta muilta energia-alan osaajilta. Eli nythän on perustettu muun muassa sitten tämä kestävän elvytyksen työryhmä, jossa on Sitran Mari Bantzar toisena puheenjohtajana. Ja siellä pitäisi myöskin sit miettiä sitä, että miten saadaan tehtyä tällä hetkellä myöskin näitä elvytystoimia mahdollisimman järkevällä tavalla niin, että ne oikeasti tukee sitä meidän siirtymistä vähähiiliseen maailmaan. Ja kuten tässä on sanottua, niin yksi näitä niin kuin pahimpia efektejä tietysti tällaisesta talousalmasta on juuri se, että investoinnit putoaa tyypillisesti ensimmäisenä yritysten ja kotitalousten toimista pois. Eli siinä vaiheessa, kun on paha tilanne, niin sä et kyllä lähde ensimmäisenä ostamaan siellä sitä niin kuin uutta lämpöpumppua, etkä sähköautoa, etkä tekee niitä isoja energiaremontteja siellä sun yrityksessä. Ja sen takia se olisi niin tärkeää tällä hetkellä juuri miettiä sitä, että miten niillä elvytystoimillakin saataisiin suoraan kohdistettua nyt sitten lisäpuustausta kuitenkin sinne niin kuin investointeihin, jotta me ei olla nyt sitten siinä tilassa, että pahimmillaan vuositolkulla niin meidän uusiutuvan energian investoinnit ja ne vähähiiliset investoinnit laahaa niin kuin liian matalalla tasolla verrattuna siihen, missä ne pitäisi olla, jotta päästäisiin niihin Pariisin sopimuksen tavoitteisiin. Eli kiitos paljon Aleksi siitä, että toi hyvinkin konkreettisia ehdotuksia ja tosiaan kuten sanottua, niin tuokaa kaikki muutkin mitä konkreettisempia ehdotuksia hallitukselle, niin sitä parempi. Uskoisin, että kaikille tiedolle ja ehdotuksille on nyt hyvä paikka. Kiitos.